Mehiläistarhauksessa on tällä hetkellä suurena ongelmana karhut. Eli ne on konkreettisestikin suurin ja mehiläistarhaajia pelottavin ongelma. Meillä on Suomessa tapahtunut tänä keväänä, meillä Suomen Mehiläishoitajan liiton tietoa on tullut lähes 140 rikottua pesää karhujen toimesta 29 mehiläistarhaajalla. Eli se on tuplamäärä viime vuoteen verrattuna. Ja sen lisäksi, että pesämäärä on lisääntynyt, niin karhut myöskin liikkuu aiempaa laajemmalla alueella. Eli ne on myös siirtynyt tuonne Hunajan päätuotantoalueelle Varsinais-Suomeen ja paljon etelämpää aina Lohjalle saakka. Eli karhut on todella suuri ongelma ja mehiläistarhaajat todella tarvitsee tukea siihen, että miten sitten jaksaa ja hoitaa nämä karhuongelmat. Se on mehiläistarhaajalle helposti yli 1 000 euron lasku, kun yksi pesä menee. Ja monella tarhaajalla on voinut mennä kymmeniäkin pesiä. Ja karhuilta voi suojautua sähköaidoin, mutta nekään ei enää auta. Eli karhut kyllä fiksuina eläiminä oppii menemään niistäkin läpi. Eli nyt tarvittaisiin sitten apua mehiläistarhaille siinäkin, että voitaisiin ennaltaehkäistä näitä karhuvahinkoja. Siellä on tietyt karhut, jotka on erikoistunut tähän hunajan ja mehiläistoukkien syömiseen, ja ne sitten tekee toistuvasti uudestaan vahinkoa. Ja tosiaan byrokratia mehiläistarhaajille tässä asiassa on hyvinkin suuri, eli se vahinkokarhun poistolupamenettely, se on työläs ja vie aikaa. Karhu ehtii siinä tuhota lisää pesiä, ja myöskin sitten sitä SML toivoisi, että ne karhuja saa kaataa vuosittain, niin ne kaatoluvat kohdistettaisiin nimenomaan niille vahinkokarhuille, koska silleen saisi ne tietyt yksilöt sitten pois. Me ei haluta sitä, että karhuja kaadettaisiin enemmän, vaan että se kohdistettaisiin järkevästi se kaatolupa.